puhua teille tänä iltana kahdesta lähteestä. Ja mä muistan, kun mä tulin uskoon, siitä nyt on vajaa 26 vuotta, mutta silloin puhuttiin paljon Jumalan hengen täyttymisestä ja Pyhän Hengen kasteesta. Ja jotenkin mä näin ihmisillä enemmän intoa ja palautta silloin kuin nykyisin. Mä näin, että ihmisillä oli silloin sellainen jano ja kaipaus, ja he oli valmiita niin kuin etsimään Jumalaa ja kohtaamaan elävän Jumalaa. Ja jotenkin se into on hiipunut, ja samalla kun se into on päässyt hiipumaan, niin samalla on päässyt sitten kaiken näköinen negatiivisuus ja valitus ja uskovien keskinäinen sellainen kääminta ja tappelu. Oletteko tehneet samanlaisia havaintoja? Me tarvitaan enemmän Jumalan hengen vaikutusta meidän seurakunnan keskelle, ja me tarvitaan Jumalan hengen vaikutusta enemmän omaan elämäämme enemmän kuin koskaan. Ihan vaan jo senkin tähden, että meidän tehtävä, meidän elämämme on, ystävät, niin lyhyt. Meillä on vaan lyhyt aika tehdä vaikutus niihin ihmisiin, joiden keskellä me elämme. Ajattele, jos säkin olet ainoa sukus keskellä, ainoa, joka on antanut elämäsi Jeesukselle, niin sinä olet silloin avainhenkilö. Sä olet avainhenkilö rukouksessa, sä olet avainhenkilö todistuksessa, sä olet avainhenkilö käyttäytymisessä, puheessa, kaikessa. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että Jumalan antama voima tulee ja voimaannuttaa meidän elämämme ihan erityisellä tavalla. Mä haluan puhua kahdesta lähteestä tänään ja siitä, kuinka Jumala haluaa, että me täytymme hänen hengellään. Ja siihen on olemassa ylälähde. Raamattu kertoo, että meidän Jumalamme istuu valtaistuimella siellä. Jeesus Kristus hän on sanonut kaiken vallan taivaassa ja maan päällä. Ja meidän Jumalastamme virtaa tulivirta koko aika. Tulivirta. Ja Johannes Kastaja aikoinaan sanoi Jeesuksesta, että hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja sen tähden myöskin tämä tulikaste on vielä jotain enemmän. Jumala haluaa antaa meille elämää. Hän haluaa antaa meille yltäkylläisesti elämää. Nimittäin tämä maailma pyrkii koko ajan masentamaan meitä. Vihollinen pyrkii masentamaan. Ja myöskin meidän oma sydämemme, meidän lihallisuutemme, meidän halu kääntyä pois Jumalasta, jos me emme valvo tilanne, pyrkii masentamaan meitä. Ja sen takia me tarvitaan elävän Jumalan tulta. Me tarvitaan sitä, että joka päivä Jumala tulee kohtaa meidät. Ja mä huomasin yhden sellaisen tekijän silloin uskoelämän alussa, että monet aina sanoivat, että meidän tulee rukoilla, että Jumalan henki tulee ja tulee se kaste niin kuin taivaasta. Ja se onkin. Ja kun me seurakunnassa tullaan yhteen ja rukoillaan, että tuli laskeutuu alas taivaasta. Mutta sitten mä muistelin sen ja opin ymmärtämään, että kun Mooses ja Aaron johdatti Israelin kansan Egyptistä Horebin vuorelle, niin Jumalan henki ja Jumala laskeutui enkelinsä kautta sinne Horebin vuoren laelle ja toi Israelin kansalle lain, ja hän antoi myöskin ilmestysmajan rakennusohjeet. Ensin Mooses nousi vuorelle monta kertaa kohtaamaan Jumalan ja vuoren huippu paloi tulessa. Mutta sitten sen jälkeen rakennettiin ilmestysmaja maan päälle. Ja maan päälle rakennettiin Jumalan kohtaamispaikka. Ja aivan samanlailla, kun me tullaan uskoon, niin me katselemme Jumalaa ensin itsemme ulkopuolelta. Jumala on tuolla, Jumala on Hannun elämässä, Jumala on monien ihmisten elämässä. Me mennään etsimään Jumalaa, että voisi siunata ja me mennään seurakuntaan, voisinko mä korta siellä Jumalan, tai mä voin lähteä sitten sinne johonkin muualle, että mä voisin korta Jumalan. Mutta Pyhä Henki on tullut sinun sydämeesi ja minun sydämeni asumaan. Nyt sinä olet ilmestysmaja, ja nyt sinä voit kohdata myöskin omassa sydämessäsi Jumalaa. Ja tämä on sellainen asia, mistä mä oon huomannut, että suomalaiset on hyvin niin varovaisia sanaamaan, että hei, onkohan tämä nyt jotain New Agea, että ei ole, tämä on Jumalan sana. Siellä Psalmi 51, sisimmässäni sinä ilmoitat minulle viisauden. Miksi? Koska Pyhä Henki asuu siellä. Ja kuka uskoo, että Pyhä Henki on Jumala? Kuka ei usko, että Pyhä Henki on Jumala? Me kaikki uskomme, että Pyhä Henki on Jumala. Hän
on Jumala. Hän asuu sinussa. Hän välittää sinun rukouksesi taivaaseen Jeesukselle ja Jeesus isän oikealla puolella välittää ne isälle. Meillä on kaksi puolustajaa, meillä on kaksi välimiestä ja on äärettömän tärkeä ystävä, että me opimme kuulemaan ja kuuntelemaan Jumalan hengen ääntä sydämessämme. Hän puhuu edelleen hiljaisuudessa. Ja sen tänne me puhuu kahdesta lähteestä tänään, koska se lähde on sinun sydämessäsi ja se lähde on taivaassa. Ja sen tänne on paljon tilanteita, missä voi tulla, ei ole sateita, ei ole herätyksen aikaa, on herätysten välinen ajakausi, niin siltikään sä et koskaan voi olla onneton, että toivoton, koska lähde on täällä. Katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima, dynamis, voima korkeudesta, sanoi Jeesus opetuslapsilleen, älkää lähtekö, pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima. Tänä päivänä mä näen, että paljon on ihmisiä, paljon on uskovia, vielä on halua tehdä ja mennä, mutta edelleen tämä viisaus, Jumalan antama viisaus on totta meille. Jos meidän päällämme ei lepää Jumalan voima, me emme saa sitä hyötyä aikaan, mikä Jumala saa aikaan meidän elämässämme. Me edelleen tarvitaan Jumalan voimaa meidän elämään. Oletko samaa mieltä? Ilman Jumalan voimaa me emme pärjää tässä. Uskon elämän alusta saakka Jumalan henki alkaa riisumaan meistä pois omavoimaisuutta. Ja on tarkoituskin, että meistä tulee heikkoja ja me oikein koemme sen omassa itsessämme lihassamme, että minä olen heikko. Ja sen takia psalmi 105:4 sanoo, kysykää Herraa ja hänen voimaansa. Etsikää alati hänen kasvojansa. Tämä on äärettömän tärkeä asia tänä päivänä ja silloin jos Jumalan voima lepää meidän yllämme, meillä on todistusvoima. Vaikka et suutas avaisi, niin siltikin sulla on todistusvoimaa. Ja niin, mä huomasin uskon elämän alussa sen, että mä olin innokas, ja lähdin tutkimaan Jumalan sanaa ja mä lähdin etsimään sitä totuutta, mitä teidänkin puhuu täällä. Ja kun mä avasin aamusta saakka Raamattu ensimmäisenä rupesin lukemaan, mä huomasin, että hyvänen aika, tää ei puhu mulle. Miksi tää ei puhu mulle? Minkä tähden mä en saa tästä sitä manna-annosta? Minkä tähden tää ei innoita mua? Niin mä ainakin alkoi puhumaan, että ensin rukoile, ensin avaudu mun hengelleni, ensin täyty mun hengelläni, niin sitten pyhä henki opettaa. Sä tarvii opettajaa. Sä et pärjää ilman opettajaa. Et millään. Sen takia sananlaskujen kirjassa puhutaan pyhästä hengestä ja käytetään sanaa viisaus. Viisaus on liikkunut vuosituhansien ajan siitä asti, kun ihminen on luotu ja tämä maapallo on luotu. Viisaus on liikkunut ja etsinyt sijaa jokaisen ihmisen sydämessä. Ja pyhän hengen ensisijainen tarkoitus on meidän ihmisten kohdalla alkaa täyttää meitä viisaudella. Miksi? Koska me olemme luonnostamme tosi tyhmää porukkaa. Ihan vaan sen takia. Oletko samaa mieltä? Ihminen on luonnostaan niin tyhmä ja kapinallinen, että hän ei löydä itse omin voimin Jumalaa. Hän on niin tyhmä. Hän tarvii siihen sen Jumalan hengen viisauden, että hän alkaa näkemään oman syntisyytensä, itsekyytensä, oma hyväsyytensä. Ja sitten hän vasta alkaa näkemään hetkinen. En minä pärjää tässä elämässä ilman elävän Jumalan voimaa. En minä pärjää. Ihminen on luonnostaan niin tyhmä, että hän kävelee suoraan pimeyteen, suoraan kuilun reunalle. Eikä hän kuuntele mitään varoituksia. Mutta kun me saamme Jumalan hengen sydämeemme ja elämäämme, niin hän alkaa ohjaamaan, hän alkaa varoittaa, hän alkaa kehottamaan, hän alkaa opettamaan. Mikä mahtava ystävä, eikö olekin? Korintissa olevalle Jumalan seurakunnalle, Kristuksessa Jeesuksessa pyydetyille, jotka ovat kutsutut ja pyhättynä kaikille, jotka avuksi tai alkuteksti sanoo epikaleo, yleensä huutavat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeä kaikissa paikkakunnissa. Huudatko hänen nimeänsä yllesi? Mulle tämä on niin tullut sellaiseksi vakavaksi asiaksi, että mä herään aamulla, tai oikeastaan hän herättää mua usein yöllä. Hän herättää usein yöllä ja mä nousen yöllä.
kun silloin on aivan hiljaista, ja mä etsin Herraa, ja mä rukoilen, ja mä pyrin aina siihen, mä rukoilen niin kauan, kunnes mä koen, että mun henkeni on vapaa. Mä rukoilen niin kauan, kunnes mä koen, että nyt Jumalan henki lepää mun ylleni, koska mä tiedän, että mä en pärjää tässä elämässä ilman häntä. Mä tiedän, että tässä elämässä on niin paljon vihollisia mun ympärille, ja mä puhun sielunvihollisen joukoista. Niitä on niin paljon, että mä tarviin puolustajan. Mun tulee Raamatun mukaan pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja kun mä olen pukeutunut Jumalan koko sota-asuun, niin minä pystyn silloin seisomaan ja pystyn olemaan lujana, enkä antaudu vieraiden auktoriteettien alle. Tässä maailmassa on paljon erilaisia herroja ja herruuksia, jotka pyrkii orjuuttamaan sinua. Pyrkii orjuuttamaan meitä. Oletko huomannut, kuinka ihmiset on tänä päivänä orjuutettuja? On hirveästi erilaisia addiktioita. Juuri oli, kuuntelin tilasta ja mun tyttöni on kanssa terveydenhoitaja. Hän sanoi, että tilasto puhuu nuorten keskuudessa. Mielisairauksien määrä on lisääntynyt viime vuosina 30%. Ja miksi? Miksi? Siksi, koska vihollisen vaikutuksen määrä lisääntyy koko ajan. Vihollinen tuo pimeyttä, vihollinen tuo masennusta, vihollinen tuo ahdistusta, mutta Jeesus tuo toivon ja valon ja vapauden. Ja meidän tulee julistaa, ystävät, enemmän ja enemmän sitä, että tänä päivänä Jeesuksen veressä on voima ja hän haluaa vapauttaa meitä. Hän haluaa viedä sinua vapauteen. Hän haluaa antaa sulle sisäisen rauhan. Hän haluaa antaa sulle tulevaisuuden ja toivon. Uskotko tämän? Amen. Ja sen tähden, kun me yhdessä kokoonnumme, me tulemme yhteen niin kuin tämänkin puheen jälkeen, me yhdessä rukoilemme, me yhdessä pyydämme, että Jumalan tuli laskeutuu meidän yllemme, tulee voima korkeudesta. Ja silloin, kun tulee voima korkeudesta, niin silloin tulee voimavaikutukset myöskin seurakunnan keskelle. Ja kun tulee voimavaikutukset, niin silloin tapahtuu se, mitä Jeesus sanoi täällä Markuksen evankeliumissa luvussa 16, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni ajavat ulos riivaajia, puhuvat tulos uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, jos he juovat jotain kuolettavaa, ei se heitä vainoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Kuka uskoo, että on edelleen totta tänä päivänä? Ihan totta vielä tänä päivänä. Jeesus edelleen vapauttaa uskovia siteistä. Jeesus edelleen parantaa sairaita. Jeesus edelleen poistaa pelkoja uskovilta. He nostavat käsin käärmeitä. Me emme ole niin kuin Yhdysvalloissa sellaiset seurakunnat, jotka tuovat kalkkarokäärmeitä kokouksiin. Ja sitten ne sanoo, että jokainen, joka on aidosti uskova, pitää nostaa se kalkkarokäärmeen siitä. No, kun mä katson sitä kokousta, niin kovin vähän oli ihmisiä paikalla. Ja sitten sattui vielä olemaan sekin tilanne, että se käärme puri sitä pastoria samalla hetkellä. Mä ajattelin, että kyllä jos tuommoista uskontoa levittää, niin ehkä oli hyväkin. No joka tapauksessa täällä vielä sanotaan näin, että jos ei juo jotain kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. Tämä on voimavaikutuksen merkki, että Jumalan tuli palaa meidän yllämme. Silloin tulee voimavaikutus seurakuntaan, mutta mä esitän kysymyksen, kenen päälle tämä tuli voi laskeutua? Kenen päälle tämä voima tulee? Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, Markus 16.20, ja Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Eli Jumala vahvistaa voimavaikutuksella ja tulella sanan. Sen sanan, minkä hän on puhunut sinun sydämeesi. Eli jos sinun sydämesi on rakennettu Jumalan sanan vaikutuksesta, ja sä olet täynnä Jumalan sanaa, ja tämä Jumalan sana ja henki yhdessä vaikuttaa sinussa, haluaa elää puhdasta ja pyhää elämää, niin tämän sanan Jumala vahvistaa tulella ja voimavaikutuksella. Mutta jos mä elän elämää, elän synnillistä elämää, mä elän vinoa elämää, kieroa elämää, mä elän elämää, missä mä horjun kahdella puolella, niin minä en usko ja mä en julista semmoista sanomaa, että Jumala vahvistaisi tällaisen sanan ja tällaisen elämän. Jumala vahvistaa totuuden. Hän ei vahvista valhetta. Mä uskon tällaiseen Jumalaan. Tällainen Jumala, kuin mulla on.
Ja sen tähden nyt voi tulla tilanteita uskon elämään, niin kuin mekin ollaan eletty pitkän aikaa, vuosia jo tällaista niin kuin suuren luopumuksen ajakautta. Ja niin kuin mä kerroin Hannulle tässä alussa, niin toissa päivänä, oliko se eilen, taisi olla eilen, mä olin rukouksessa ja mun silmien eteen tuli näky. Ja mä katselin semmoista huolosta virtaa pitkän aikaa, siinä oli koski. Ja sen jälkeen siihen tuli yläpuolelle ikään kuin tulvaportit. Ja hiljalleen ne tulvaporit alkoi avautumaan ja sitten alkoi tulemaan voimalla virtaa. Sitten alkoi tulemaan voimalla. Ja tämä kuvaa juuri tätä, mistä mä puhun teille tänään. Uskova voi olla täynnä pyhää henkeä. Uskova voi olla täynnä pyhää henkeä ja se henki opettaa. Niin kuin ensimmäinen Johanneksen kirja 2:27. Te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan voitelu opettaa teitä. Eli minä voin olla täynnä pyhää henkeä ja voitelu opettaa, mutta silti välttämättä voimavaikutukset ei toimi mun kauttani. Koska hän kastaa pyhällä hengellä ja tulikaste on vielä enemmän. Ja sen tälle, kun me olemme tänään tulleet yhteen, ystävä, niin rukoile koko saarnan aikana siinä nyt, että Herra, tule ja kohtaa mua tuleva tänään. Herra, anna tulesi laskeutua mun ylle, niin mä haluan, Herra, pyhittäytyä, puhdistautua, turvata sinun veresi Jeesus, että hän pääsisi kohtaan. Hän mielellään tulee, kun me siirrymme itse vaan esteitä yltämme pois. Nimittäin Herra sanoi mulle kerran rukouksessa näin, että ihmiselle on äärettömän tärkeää tietää päivittäin, minkä hengen alla hän vaeltaa. Oletko ajatellut sitä, että uskovakin voi vaeltaa pettävän hengen alla? Uskovakin voi olla petetty. Oletko nähnyt petettyjä uskovia? Minä olen nähnyt valitettavasti. Ja jos me elämme totuudessa, ja jos me turvaamme Jeesuksen vereen ja pyrimme elämään purasta ja pyhää elämää, niin pyhä henki mielellään laskeutuu puhtaan päälläen päälle. Mielellään hänen voimansa tulee pyyttä ja puhtautta vaalivan uskovan ylle. Mutta jos uskova elää vilpissä ja synnissä, niin mä en usko, että pyhä henki laskeutuu vilpin päälle. Se on vähän niin kuin Noa laski sen kyykkysen siellä, ja kyykkynen aina palasi, kun se ei löytänyt siellä Noan tulvan aikana laskeutumispaikkaa, mutta kun hän laski korpin, korppi lähti heti. Miksi? Koska hän löysi laskeutumispaikka, se oli paljon raatoja, jotka kelluu veden päälle. Mutta kyykky ei laskeudu raatojen päälle, kyykky laskeutuu puhtaan paikan päälle. Ja tämän tähden me tarvitaan Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa elämäämme päivittäin. Nyt voi tulla sateettomia kausia, ja profeetta Jeremia puhuu juuri näistä meidän elämäämme. Mitä meidän pitää tehdä silloin, kun on sateeton kausi meidän elämässämme? Mitä meidän pitää tehdä niissä tilanteissa, jossa ei tule Jumalan voima meidän elämämme ylle? Niin täällä Jeremia sanoo näin. Siunattu on se mies, koskee sisaria myös, joka turvaa Herran, jonka turvana Herra on. Hän on kuin veden partaalle istutettu puu, joka ojentaa juurensa puron puoleen. Helteen tuloa se ei pelästy, vaan sen lempä on vihanta. Ei polta vuonnakaan sillä ole huolta, eikä se herkeä hedelmää tekemästä. Huomaatteko, vaikka ei olisikaan laaja-alaisia sateita edes seurakunnassa, niin silti jos sinä olet kuin puu, joka on oikein kasvattanut juurensa syvälle, niin sinä et pelästy mitään tilanteita. Me ollaan tultu ajankauteen, ystävät, jossa tänä päivänä ihmiset pelkää, uskovat pelkää. Ne etsii koko ajan auktoriteettihahmoja siellä, myöskin tuolla netissä, eri henkilöitä. Kerro meille, kuka on eksyttäjä, kerro meille, mikä on totta, kerro meille, mikä on valhetta, miksi? Koska he eivät ole itse juurtuneet syvällä sanaa. Jatkuva pelko, jatkuva epävarmuus. Kaikki johtuu siitä, että monet eivät ole enää kuin veden partaalla istutettu puu. Jos me olemme, Jumala itse on pannut meidän sydämeemme elämän puun siemenen.
Ja me olemme alkaneet rakastumaan Jumalan sanaan ja täyttymään, kastelemme sitä siementä Jumalan pyhän hengellä yhä uudelleen ja uudelleen, avautumalla Jumalan armolle, niin tämä puu kasvaa ja se juurtuu sanaan ja se juurtuu syvälle. Ja sen juuret menevät sinne maan alla olevaan elämän lähteeseen. Ja sä et pelästy mitään tilanteita. Sä luotat, sä oot sisältä ohjautuvassa, luotat siihen, että Herra on mun kanssani. Herra ohjaa mun elämääni. Jeesus rakastaa mua. Mä olen Jumalan lapsi. Kukaan ei voi riestää mua hänen kädestään, koska mä olen juurtunut hyvä syvälle hänen sanansa. Ja tää tuo semmosen turva, vaikka ei oliskaan sateita, niin sä olet juurtunut sinne Jumalan sanaan. Ja sen takia mä ajattelin just sitä, ja laitan tuon kysymyksenkin, mihin uskovien tulisi juurtua? Apostolien teot 2:42. Alkuseurakunnassa sanotaan näin. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Rukouskokoukset on seurakunnan oikein sellainen, voisiko sanoa, generaattori tai se elämän lähde. Jos siellä rukoillaan, jos siellä on jatkuva rukous, niin taivaat pysyy auki täällä ja tulee myöskin sateet silloin. Tämä on äärettömän tärkeä asia. Ja nyt kun mä katson tätä jaetta 42, niin näyttää siltä, että tänä aikana uskovat laiminlyö näitä kaikkia. He eivät pysy apostolien opetuksessa, vaan he pysyvät YouTube-opetuksessa. Ihan oikeasti. Ei, monilla on se ainoa seurakunta. He eivät tule yhteen, vaan he kritisoivat ja sanovat, että ei, minä olen niin pyhä ja ne muut on niin surkeita ja kurjia. Mä menen sinne haukuttavaksi. Eli tämä on äärettömän tärkeä asia nyt oivaltaa. Me tarvitaan uskovien yhteyttä, me tarvitaan seurakuntayhteyttä. Tietenkin on olemassa myöskin sellaisia seurakuntia, jotka nukkuvat. Tämä on totuus. Ja sinun pitää hakea semmoinen seurakunta, missä vielä rukoillaan. Ja semmoinen seurakunta, mistä rukoillaan, niin siellä ei voida nukkua. Ei voida nukkua, jos siellä todella rukoillaan hengessä ja totuudessa. He pysyivät myöskin leivän murtamisessa ja rukouksissa. Eli tällä tavalla selvitään sateettomasta kaudesta. Ja nyt jos me ajatellaan sitä, tämä on siunannut mua yhä uudelleen ja uudelleen tämä ajatus Eerin lähteestä. Koska jos ajatellaan sitä, että kun Jumala loi ja teki tämän maan, niin hän ensin loi siemenet. Hän loi siemenet ja sitten hän, täällä kerrotaan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa näin. Ja Herra Jumala istutti paratiisin Edeniin itään, 1 Mooses 2:8, asetti sinne ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Ja Herra Jumala kasvatti maasta kaikenlaisia puita, ihania nähdä ja hyviä syödä, ja elämänpuun keskelle paratiisia, niin myös hyvä ja pahan tiedon puun. Eli ensin Jumala luo siemenet, ja sitten hän aukaisee lähteen Edeniin, ja sen jälkeen siellä Edenissä alkaa tulemaan sitä kastetta, joka alkaa kasvattamaan sitä paratiisia. Ei ollut sateita. Ei ollut sateita. Jos voidaan ajatella yhä vielä tänä päivänä sama juttu, ei ollut herätyksen sateita, mutta oli lähde. Aivan sama juttu meidän kohdallamme tänä päivänä. Jos ei ole sateita, niin kuitenkin kun sä oot tullut uskoon, niin on elämän lähde täällä, eikö ole? Amen. Ja jos se lähde on koko aika auki, niin sinun ympärilläsi on paratiisi ja se kukoistaa koko ajan. Ja sen tähden, mä en sano, että me emme tarvii sateita. Me tarvitaan sateita, koska me tarvitaan herätyksen ilmapiiri kaikkiin niihin kaupunkeihin, missä me asumme, ja myöskin täällä Suomessa. Mutta silloin, kun ei ole sateita, niin sä et ole riippuvainen sateista. Sä oot riippuvainen siitä, onko sun lähteesi auki. Sä olet siitä riippuvainen. Ja jos sun lähteesi on auki, niin silloin se pulppuaa elämään ja on kommunikoi Jumalan kanssa. Ja silloin Jumala voi antaa sateet sinun yllesi ainakin. Ja täällä kerrotaan, että Herra Jumala ei ollut vielä antanut sataa maan päälle, eikä ollut ihmistä maata viljelemässä, vaan sumu nousi maasta ja kasteli koko maan pinnan.
Ja Edenistä lähti joki, joka kasteli paratiisia. Tämä on siunannut mua niin monta kertaa tämä ajatus, että Jumala loi ensin lähteen. Jumala loi ensin avatun lähteen. Ja tämä on se projekti, mihin pyrkii meidän kohdallamme joku aika. Hän pyrkii meidän elämässämme, että tämä lähde avautuu. Ja nyt me nähdään täällä näin, että luku 3 ja 8, 1-3-8, he kuulivat, kuinka Herra Jumala käyskenteli paratiisissa illan viileydessä. Ja mies vaimoinen lymysi Herra ja Jumala kasvoi edestä paratiisin puiden sekaan. Eli alusta saakka Jeesus ilmestyy sinne, missä on avoin lähde. Alusta saakka, jos sun sydämesi lähde on avoin, niin Herra Jumala, eli Jeesus tulee sinne. Hän tulee kohtaamaan sua säännöllisesti. Huomaatko, kuinka tärkeää tämä meidän elämässämme on varjella meidän sydämemme lähdettä. Heti kun Adam ja Eeva lankesi syntiin, niin välittömästi tuli pelko, välittömästi tuli kätkeytyminen. Ja meidän kohdallamme se tarkoittaa sitä, että lähde sulkeutuu. Jonneksi evankeliumissa on lehtimajan juhla. Ja täällä Jeesus tulee paikalle ja hän on juhla viimeisenä suurena päivänä paikalla. Hän seisoo ja huutaa ja sanoo, jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Jeesus seisoo siellä, katselee alttarin luona, katselee, kun papit menee laskeutuu alas siiloa lammikkoon, hakee sieltä vettä ja kaataa vettä alttarille ja katsoo, kuinka vesi virtaa alttarilta alas, koska se on tuhatvuotisen valtakunnan merkki. Siellä Hesekielin kirjassa puhutaan siitä lähteestä, joka kulkee alttarin edessä. Ja Jeesus katselee sitä, että he näkee vaivaa ja he hakee vettä sieltä alhaalta siiloa lammikosta, joka pulppuaa sieltä Giihonin lähteestä. Ja sanoo, että hei, jos te janoatte, niin tulkaa mun luokse. Minä olen se elämän lähde täällä. Että nyt te kannatte vettä ja te kaadatte sitä tuon alttarille, mutta hei, joka uskoo, niin minun sanani, niin hänestä tulee alkaa pulppuamaan tämä elämän lähde. Eikö se ole merkillistä muuten, että aivan samalla lailla niin kuin Uudessa Jerusalemissa taivaassa, niin siellä on elämän lähde, joka pulppuaa koko ajan. Ja samaten myöskin Israelissa, tänä päivänä vielä, Jerusalemissa on aina ollut valtavan suuret vesivarat. Siellä on lähde, Giihonin lähde. Se on pulppunut kaikki nämä vuodet. Siellä on ihan ehtymättömät vesivarat. Jumala on järjestänyt sen niin. Miksi? Koska hän haluaa puhua meille siitä, että missä hän on ja elää, niin siellä on ehtymättömät vesivarat. Amen. Ja tämä myöskin viittaa sinun sydämesi, kun kerran, jos kerran pyhä henki siellä asuu, niin siellä on ehtymättömät vesivarat. Jos joku janoaa, mutta huomatkaa nämä tekosanat eli verbit on kestoperäisessä muodossa. Jos joku janoaa koko ajan. On sulla ihan sairaan kova jano? Onko jano? Jos sulla on jano, jos joku janoaa koko ajan, niin tulkoon koko ajan ja juokoon koko ajan. Siitä on kysymys tässä. Ja joka uskoo koko ajan minuun, niin kuin Raamattu sanoo, niin hänen sisimmästään avautuu, se on futurissa, tulee avautumaan elämän meidän virrat. Eikö jälleen tossa ole? Ehto. Siinä on ehto. Monen tänä päivänä, kun me eletään semmoisessa kulttuurissa, me ollaan opittu siihen, että kaikki tulee ihan hirveän helposti meille. Ilman vaivan näköä. Ennen vanhaan, niin kuin mä oon käyttänyt esimerkkinä, ennen vanhaan, kun joku halusi ruokaa, niin se piti ottaa pyssy ollaan, mennä ampuun se ja nylkeä se ja piti valmistaa se. Siihen meni paljon aikaa. Jos jollakin on nyt nälkä, niin hän menee Hesburgeriin. Ja Hesburgerissa siellä saa tosi nopeasti sen hampparin, eikö vaan? Eli miksi on tämä kaikki tämä yhteiskunta on tehnyt meistä kärsimättömiä ja me halutaan nopeasti asioita. Mutta Raamattu sanoma on se, että jos joku janoaa, jos sä janoat Jumalaa, niin pistä kaikki peliin, nimittäin se mitä hän antaa, se elämän lähde, se on arvokkaampaa kuin
kuin mikään tässä maailmassa. Se, että sä saat sen lähteen auki, että sä olet täynnä elämää, elinvoimaa, että sulla on muille annettavaa, niin se on ihan mahtava, mahtava asia. Ja tämä kertoo sitä, että sydämen lähde avautuu vaiheittain. Ja sen tähden mä haluan viedä sut vielä tänne ensimmäiseen Mooseksen kirjaan. Täällä on mielenkiintoinen episodi täällä Abrahamin pojan Iisakin elämästä. Ja täällä on tilanne, jossa me nähdään, että Abraham niin kuin Iisakin, he asuivat erämaassa. He asuivat alueilla, jossa ei ollut hirveän paljon semmoista vereyttä. Ja siellä oltiin täysin riippuvaisia kaivoista. Siellä oltiin täysin riippuvaisia lähteistä. Ja tässä on niin kuin äärettömän tärkeä sanoma nyt meille. Nimittäin täällä sanotaan näin. Ja Iisak kaivatti uudelleen auki ne vesikaivot, jotka hänen isänsä Abrahamin päivinä olivat kaivetut, mutta jotka filistealaiset olivat Abrahamin kuoltua tukkineet ja antoi niille jälleen ne nimet, jotka hänen isänsä oli niille antanut. On mielenkiintoista, että siihen aikaan annettiin kaivoille nimi. Vielä tänä päivänä me ollaan oltu mukana vähän auttamassa, tuossa tukemassa, ja monet on ollut tukemassa tätä Intian työtä. Siellä on eräs kaveri kuin Marine, niin, joka kaivattaa Jeesus-kaivoja. Ja siellä on aina sitten tämä evankeliumin sanoma siinä kaivon kyljessä, ja kun ne menee sinne ammentamaan vettä, niin samalla saa sen evankeliumin sanoman siitä. Mun mielestä se on ihan mahtava tapa evankelioida. He nostaa vettä, ja siinä on evankeliumin sanoma. Aivan sama juttu on tässä näin. Iisak joutui kaivattamaan uudelleen auki ne kaivot, jotka hänen isänsä oli kaivannut. Hän siis kulki samaa hengellisen kasvun tietä kuin hänen isänsä. Eli Jumala vie meitä aivan samanlaisen prosessin lävitse. Hän vie meitä tietenkin eri tavalla, mutta samat kaivot on sinunkin edessäsi. Mitä mä käyn nämä 4 kaivoa nyt lävitse. Ja kuuntele tarkkaan ja löydä itsesi jostakin, jonkun kaivon luota. Löydä itsesi ja näe, että minkä kaivon luona sinä tänä päivänä olet. Jos löydät ja jos annat Pyhän Hengen valaista sinua ja näyttää sinulle, että minkä kaivon luona tänään olet, niin pääset varmasti eteenpäin, koska me emme voi uskon tiellä päästä eteenpäin, jos me emme tiedä, mikä on seuraava vaihe. Meidän täytyy tietää, mikä on seuraava vaihe. Jumala haluaa ensin uskon kautta opettaa, ja sitä haluaa, että me uskon kautta elämme todeksi sen, minkä me olemme oppineet. Meille uskovilla on sellainen paha tapa, me ajattelemme vähän väliä sitä, että mä olen saanut jo kaiken. Mä olen löytänyt jo kaiken, mä tiedän jo kaiken. Ja sitten tämä ajatusmalli on paha, väärä ajatusmalli. Se ei tule Jumalasta. Nimittäin meidän tulisi lukea Raamattu aina sillä tavalla, että Herra, vaikka mä oon lukenut tämän 50 tai 100 tai 200 kertaa lävitse, niin sä voit antaa mulle tästä vieläkin uutta. Miksi? Koska tämä on elämän lähde, tämä kirja. Koska Pyhä Henki on niin viisas, hänellä on kaikki tieto, hän on kaikki tietämä. Hän voi antaa mulle aina uutta tuoretta ajatusta tästä, koska tämä kirja on myös elämän puu. Ja tämä elämän puu antaa meille uudet tuoreet hedelmät joka kuukausi. Kun sä menet taivaaseen kerran siellä, sä kuljet siellä taivaassa elämän puun luo ja ajattelet, että hetkinen, taas tämä sama appelsiini, niin mä olen jo 1000 vuotta syönyt tätä. Mä en enää jaksa tätä samaa appelsiini. Ei, se antaa aina uudet tuoreet hedelmät, aina uusi maku, aina uusi hedelmä. Halki ikuisuuden. Uskotko, että Jumala voi luoda aina uuden tuoreen hedelmän? Uskotko, että sä voit halki ikuisuuden siellä aina löytää uusia puolia Jumalasta? Koko ikuisuus meillä on edessä, me opimme halki ikuisuuden. Se on aivan mahtava asia. Ikuisuuteen ei kyllästy. Kun mä olin pieni poika, mä sanoin mummulle aina, että hei mummo, että tää ikuisuus pelottaa mua. Siis jotenkin, miten joku voi istua pilven reunalla, räntytellä epävireistä kannalta, ikaa ikuisuuden. Eihän kerta kaikkiaan, siellä hän väsyy, siellä hän masentuu, mummu sanoi, että älä huoli. Kyllä Jumala on nämä asiat järjestänyt.
kyllä se, että siellä kuule pitkästyy, että siellä on tuota kaiken näköistä mielenkiintoista tehtävää. Minä uskoin mummoa ja uskon yhä. No mummo on siellä jo ja mä uskon, että hänellä ei ole epävireinen kanssa. Eli ajatus on tämä, että meidän on kuljettava samaa tietä, samojen kaivojen kautta. Ja yksi tärkeä asia on tämä, vaivaa on nähtävä. Jotkut sanoo, ei, me olemme armon alla. Ja tämä Jumalan virta on armon virta. Ja mä sanon tätä kerta kaikkiaan, tämä on ellunkana evankeliumia. Me ollaan siinä, niin kerrotaan niin kuin ellunkana vaan. Virta vielä ei mitään ei tarvitse tehdä. Monet ajattelee tänä päivänä, se on armo. Armo on sitä armokuljettaja. Armo tekee ja armo tulee ja ottaa tupakin mun suusta. Ja armo ottaa pullon mun kädestä. Ja armo ottaa kirosanat suusta. Ja mun tarvitse tehdä yhtään mitään. Höpö, tää on yhteistyötä Jumalan kanssa. Mun tulee sydämestäni haluta, pyhä henki antaa mun sydämeni halun kaipaukseen, että nyt mun tarvii tosta päästä ero, hän antaa synnin tunnon, mä teen päätöksen, minäpä päätän totella Jumalan sanaa, ja Jumalan armo ja voima tulee mun elämäni ylle ja antaa mulle voiman toimia, tää on yhteistyötä. Ja ystävät, luovutaan ellunkana evankeliumista. Mä oon niin väsynyt siihen, että ajatellaan, että joo, että kaikki on niin helppoa, että vaan euron kolikki Coca-Cola-koneeseen ja sehän tulee Coca-Cola-tölkki esiin ja se on niin helppoa nykyään. Ei! 1 Kor 14:1 sanoo, antaa meille aivan toisenlaisen kuvan. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Ja nämä molemmat tekosanat, tavoitelkaa ja pyrkikää, on kesto preises muodossa, tarkoittaa tavoittele koko ajan, pyri koko ajan. Ja se on vielä sellainen sana, että kiehu halusta, ahno alkuteksti, kiehu halusta, kiivaile. Eli tämä on niin arvokas asia. Ajattelepa nyt sitäkin sellainen tilanne, että henkilö rakastuu. Mies rakastuu johonkin naiseen tai nainen rakastuu johonkin mieheen. Ja silloinhan sä pyrit tekemään kaikkea, että sä saat sen huomion osaksi. Sä keksit vaikka minkälaisia keinoja, sen takia sanotaankin, että sodassa ja rakkaudessa on kaikki sallittua. Ja monta kertaa nyt sitten, kun me ollaan tullut uskoon ja meillä on aivan valtava tulevaisuus edessä. Ja se, että mikä on meidän asemamme ja palkkaamme iankaikkisuudessa määräytyy sen innon ja sen halun mukaan, että kuinka me haluamme antautua Jumalalle nyt ja annamme hänen elää meidän kauttamme ja kuinka paljon me haluamme kiivailla hänen asiansa puolesta ja mikä on tietenkin hänen vaikuttamaansa. Mutta mistä se johtuu? Jos olisikin niin, että se olisi vain hänen armoansa ja hän tekee kaiken, niin miksi hän ei sitten tee enemmän meidän kohdalla? Hän ei tee enemmän, koska me pistetään hanttiin. Me pistetään hanttiin. Meillä on niin paljon muita asioita elämässämme. Ja tämä on äärettömän tärkeä asia oivaltaa. Kyllä totuus vaan on se, että ne, jotka rakastuu sydämensä pohjasta Jeesukseen, niin ne haluaa etsiä Jeesusta, ne haluaa muuttua Jeesuksen kaltaiseksi, ne haluaa täyttyä Jumalan hengellä enemmän ja enemmän, ja Jumala täyttää heidän rakkaudella, innolla ja palavuudella, ja he elää yltäkylläistä elämää Kristuksessa, sanotaan joku halleluja. Tämä on vaan ystävä totta. Toinen Timoteus-kirje kertoo meille näin. Toinen Timoteus-kirje 1:14. Paavali sanoo Timoteukselle näin. Säilytä se hyvä, mikä sinulle on uskottu pyhän hengen kautta, joka meissä asuu. Nyt Abraham oli kuollut. Ja Abraham, kun oli kuollut, niin heti tuli filistealaiset tukikaivot. Miksi? Koska ei ollut ketään valvomassa niitä kaivoja. Ei ollut ketään pitämässä niitä kaivoja auki. Erämaassa pöly lentää, hiekka lentää ja pyrkii tukkimaan kaivot koko aika. Ystävät, me elämme erämaassa. Sä voit ajatella, ei, me elämme Orimerillä. Täällä virtaavat kirkkaat vedet ja orit laukkaavat villistä ja kaikki on hyvin. Ei, valitettavasti ole. Hengen maailmassa on koko ajan tilanne, että vihollinen yrittää tukkia meidän sydämemme lähteen. Se pyrkii tulemaan meidän elämämme ja kuiskaa meille katkeria ajatuksia.
Ja sanoo näin, Jumala ei välitä susta yhtään, sulla on niin paljon vaivaa, sulla on niin paljon ongelmia, Jumala on sut hylännyt, Jumala ei sua auta. Ja sä alat kuuntelemaan enemmän vihollisen ääntä ja kaivot menee tukkoon. Kaivot menee aika nopeasti tukkoon, jos me kuuntelemme vihollisen ääntä. Tai me lähestymme vihollista. Tänä päivänä on niin paljon ihmisillä erilaisia asioita uskovilla, joille voidaan kiinnittää huomioon. Mä oon huomannut, että Jumala on mun elämässäni koko aika. Koko aika alkanut erottaa, pysy erossa mediasta ja hiljenny ja kuuntele, keskity Jumalan sanaan. Me ollaan nyt niin lähellä sitä aikaa, jolloin tulvaportit alkaa avautumaan. Älä anna minkään asian tulla esteeksi, älä anna minkään asian tukkia sitä elämän lähdettä sun sydämessäsi, että se lähde pysyy auki, että sä pysyt koko ajan valppaana, että se tulikasta tulee ja se voima tulee, niin sä olet valmiina koko aika, koska Jumala haluaa antaa meille enemmän. Hän haluaa antaa meille enemmän. Hän haluaa hakea palavan seurakunnan kotiin. Jotenkin mä ajattelin, kun mä tulin uskoon, niin silloin saarnattiin sellaista sanomaa, että seurakunnan pitää valmistautua ylösottoa varten. Nyt mä huomaan, että ei enää saarnata sillä lailla, vaan sanotaan, että seurakunta on aina ylösotto valmis. Ei muuten ole. Minä uskon, että Jeesus hakee morsiamme, joka innokkaasti ja palavasti huutaa, niin kuin ilmestyskirja siellä lopussa. Maranata, tule Herra Jeesus! Tule Herra Jeesus, mä olen valmis lähtemään. Mulla on taivas kaipuu. Mä haluan kotiin. Se mitä mä näen, täällä on vihamielinen ympäristö mulle. Mä en halua juurtua tänne. Mä rakastan sua enemmän. Mä rakastan sitä iankaikkista elämää. Se on mulle arvokkaampi kuin se mikä täällä maan päällä on. Onko tämä sinun sydämesi kaipaus? Onko liian fanaattinen saarna? Ei. Mä jatkan vielä hetki. Eli tämä äärettömän tärkeä oivaltaa lähteitä on valvottava. Heti kun Abraham kuoli, filistealaiset tukki kaivot ja Iisakin piti kaivaa kaivot uudelleen. Ja nyt me käydään vielä lopuksi nämä neljä kaivoa lävitse. Ensimmäinen kaivo tai lähde, minkä Iisak kaivoi esiin, oli lähde nimeltä Riita. Lähde nimeltä Riita. Ensimmäinen Mooseksen kirja 26. Ja Iisakin palvelijat kaivoivat laaksossa ja löysivät sieltä kaivon, jossa oli juoksevaa vettä. Mutta Gerarin, eli tämän filistealaisten paimenet alkoivat riidellä Iisakin paimenten kanssa, sanoen, vesi on meidän. Niin hän kutsui kaivon Eesekiksi, koska he olivat riidelleet hänen kanssaan. Minkä tähden Iisak joutui riitaan? Siksi, koska hän eli liian lähellä maailmaa. Hän eli liian lähellä maailmaa. Siellä oli filistealaisten paimenia ja heidän omat lampaansa ja Iisakin lampaat. Eli oli Jumalan lauma ja vihollisen lauma. Edelleen meillä on sama juttu. Meillä on myöskin itsessämme lihan mieli. Meillä on halu mennä maailmaan ja juottaa itseämme sillä tällä maailmalla ja kaikella sillä medialla ja sillä kaikella tällä maailman rikkaudella ja kaikilla niillä haluilla, mitä tässä maailmassa on ja houkutuksilla. Mutta sitten meillä on myöskin se hengen mieli, että me haluttaisiin sitä Jumalan virtaa. Me haluttaisiin sitä Jumalan henkeä. Ja niin kauan kuin me taistellaan näiden kahden välillä, että mä haluan maailmaa, mä haluan Herraa, mä haluan täyttyä pyhällä hengellä, mä haluan täyttyä sillä hengellä, mikä tässä maailmassa on. Mä olen täydessä riidassa ja ristiriidassa itseni ja Jumalan kanssa ja myöskin lähimmäisteni kanssa. Ja sen tähden Jaakob sanoo näin luvussa 3 ja 11. Uhkuuko lähde samasta silmästä makea ja karvasta vettä? Eihän veljeni viikunapuu voi tuottaa öljymarjoja, eikä viinipuu viikunoita, eikä myöskään suolainen lähde voi antaa makeaa vettä. Tässä me nähdään ihan selvästi, että juotetaanko samasta lähteestä Iisakin ja Filistean karjaa. Ja sen tähden on meidän nähtävä se omassa elämässäni, että jos mä elän liian lähellä maailmaa, niin mulla on jatkuva ristiriita. Mä en löydä lepoa, mä en löydä rauhaa mistään. Miksi? Koska minun sisäinen henkeni taistelee mun lihaani vastaan ihan koko ajan.
ristiriita. Omatunto kolkuttaa koko aikaa, että taas tuli katsoa sitä roskaleffoja, taas tuli mentyä YouTubessa väärille sivuille ja taas tuli puuttua pahaa siitä yhdestä tyypistä ja taas tuli solvattua sitä ja sitä ja sitä ja kauheita ristiriitaa. Miksi? Koska minä elän vaan liian lähellä maailmaa. Mä en ole erottautunut Jumalalle, ja tää oli Iisakin ongelma, ja tää on vastauskoon tulleen ongelma, ja tää on monien uskovien ongelma tänä päivänä, uskovat elää liian lähellä maailmaa. Ensimmäinen Pietarin kirja sanoo meille näin. Neljä ja 1-4. Koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseeksenne sama mieli, sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä. Milloin me kärsimme lihassa? Silloin kun Jumalan henki sanoo meidän lihallemme, älä viipi muuten katsoa sitä filmiä, se ei ole semmoinen filmi, mikä on hyvä. Mä en halua katsoa sitä. Tuolla on pyhäenkin sun. Mä en haluaisi katsoa sitä. Me pakotetaan pyhäenkin tekemään monia asioita, kun mennään. Ja pyhäenkihän on meidän kanssamme joka paikassa, eikö niin? Me mennään sinne vihollisen alueelle, sinne pimeyden alueelle. Ja me huomataan, että omatunto varoittaa. Ja silti me ollaan siellä. Että te enää eläisi tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen mukaan, vaan Jumalan tahdon mukaan. Riittäähän, että menneen ajan olette täyttäneet pakanoiden tahtoa vaeltaessanne irstaudessa, himoissa, juoppoudessa, mässäyksissä, juomingeissa ja kauheassa epäjumalan palvelemisessa. Sen tähden he oudoksuvat sitä, ettette juokse heidän mukanaan samaan riettaron lätäkköjä herjaavat. Lähde nimeltä riita. Ristiriitaa lähimmäisten kanssa, koska sä et enää halua elää samanlaista elämää kuin mitä he elää. Sitä tulee sitä ristiriitaa. Jeesus sanoi, että minä olen tullut tuomaan miekan. Ja nyt ne joutuu riitaan isä poikansa vastaan ja tosiaan perheen sisäisiä ristiriitoja tulee. Mikä on ratkaisu Iisakille? Mikä on ratkaisu meille? Iisak ei oppinut tästä vielä. Me nähdään täällä ensimmäinen Mooseksen kirja 26.1. Sen jälkeen he kaivoivat toisen kaivon ja joutuivat riitaan siitäkin. Niin hän antoi sille nimen Sitna, lähde nimeltä vihollisuus. Ja me nähdään tässä näin, että sama juttu on usein meidän kohdalla. Me emme opi helposti. Me ajattelemme, että monta kertaa ihminen oppii vain kantapään kautta. Jumala haluaisi antaa meille asioita paljon helpommin. Ja nyt on toinen kaivo. Iisak tarvii vettä. Hän tarvii vettä laumoilleen ja myöskin me tarvimme elävää vettä, joka ikinen aamu, kun me heräämme, meidän täytyy saada tämä sydämen lähde avoimeksi ja meidän tehtävä on pitää huolta, että se on auki. Ja Iisak kaivoi, näki vaivaa, ne palvelijansa kaivoi toisen kaivan auki ja taas tuli riitaa. Taas oli filistea lähellä, he eivät olleet menneet yhtään kauemmaksi ja sieltä tulee filistealaiset, haluaa kans juottaa laumoja siellä ja Iisak haluaa juottaa laumoja ja nämä sekaantuu nämä laumat. Lähde pulppua karvasta ja makeaa vettä. Eli ne molemmat laumat on siellä ja sen tähden, mitä tämä kuvaa meille? Ensimmäinen lähde Eese kuvaa sitä, että meillä on julkisyntejä omassa elämässämme. Meillä on vielä sellaisia syntejä, jotka kerta kaikkiaan hallitsee meidän elämäämme, addiktioita, riippuvuuksia, ja ne hallitsee meitä. Silloin me ollaan tällä riitalähteellä. Mutta sitten tulee, se uskova kasvaa, hän pääsee eteenpäin, hän kasvaa, kaivaa uuden kaivon itselleen. Ja hän sen verran haluaa erottautua, että hän ei enää halua niissä julkisynneissä elää. Sitten hän joutuu kokemaan ristiriidan omien korviensa välissä. Ja silloin hän huomaa, että hyvänä aika, mun ajatuksethan on täysin ristiriitaisia. Minä etsin hiljaisuutta, mutta mä en voi löytää sitä, koska mä en pysty hallitsemaan mun ajatuksiani. Tämä on lähde nimeltä vihollisuus.
Ihminen on siellä, yrittää etsiä Jumalaa, yrittää kuunnella Jumalan ääntä, mutta hän ei pysty kuuntelemaan, koska siellä on myöskin maailman ja vihollisen aiheuttama meteliä oman korvien välissä. Siksi Efesolaiskirje 6.12 sanoo näin. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan ja pimeyden henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Jos sä katsot näitä nimiä kreikan kielellä, hallitus tarkoittaa arkea, liikkeelle panevaa voimaa. Siis sielun vihollinen on liikkeelle paneva voima. Se tulee ja puiskaa sun korvaan ajatuksen. Et sä voi antaa anteeksi sille henkilölle, jos se puhuu susta niin paljon pahaa. Et sä voi antaa anteeksi. Kyllä sun täytyy vähän mielessä nyt kurittaa sitä ja ajatella noin 150 erillistä tapaa, miten sä voisit tuottaa hänelle vahinkoa hänen elämässään. Ja muistan, kun Jumala opetti mulle tätä mielenhallintaa. Me muutettiin erääseen taloon ja kun me katsottiin sitä taloa ja sitä ympäristöä ja naapureita, kaikki näytti hirveän hyvältä. Ja sitten kun me varsinaisesti tehtiin ostopäätös ja muutaman kuukauden päästä tultiin paikalle, niin naapuri oli sillä aikaa perustanut koirakennelin. Mun siihen työhuoneen ikkunan alle. 30 metriä siitä, missä minä tutkin Jumalan sanaa, on yli 30 kolmietta ja ne räksyttää koko ajan. Me voitte kuvitella, että mä joudun pieniin ongelmiin. Joka päivä mä mietin erilaisia tapoja, että kun mulla olisi käsikranaatti, mä heittäisin tuonne noin, tai rynnäkkökivääri. Ja mä ajattelin sitä, että Jumala opetti mua hillitsäajatuksessa, opettele keskittymään sitä huolimatta. Hän on asettanut sulle sparraajia tuohon noin, se on 30 ja ne räksyttää koko aika. Mutta sinä keskity siitä huolimatta, että tämä tilanne on tällainen. Mä rukoilin, Herra, kiitos siitä, että noi koirat lähtee tavalla tai toisella. Kiitos siitä, että ne kerta kaikkiaan lähtee. Ja siihen meni, sit mä en muista kuinka monta vuotta, mut sitten lähti. Nyt on hiljaisuus. Nyt on hiljaisuus. Ei yhtään koiraa räksyttämässä siinä. Ja amen, halleluja. En mä ole mikään koiran vihaaja, mutta 30 on liikaa. Ymmärrätte sen, että silloin kun on tää tilanne, niin vihollinen tuo niitä ajatuksia. Meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Valta tarkoittaa eksuusia, tarkoittaa, että ne henkiolennot, niillä on valta. Niillä on tuomiovalta. Jos minä lankean syntiin, ajattelen pahaa, puhun pahaa, teen pahaa, niillä on valta tuomita minun lihani. Monet sanoo, ei, vihollinen ei pysty uskomalla yhtään mitään, että mehän ollaan menetty vanhurskaaksi julistettu, että ei tässä mitään tarvii muuta kuin ylistää Herran nimeä vaan, joo. Ei sovi ylistys synnintekijän suuhun, sanoo Siirakin kirja, joka on. Apokryfikirja ei tosi raamatunveroinen, mutta hyvin sanottu kumminkin. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan sana on kosmokraattor, tarkoittaa hallitusta maailmaa, kaunistusta ja järjestystä. Sitä, että vihollinen pyrkii koko ajan muuttamaan järjestystä myös meidän elämässämme, ettei Jeesus olisikaan numero yksi. Ettei Jeesus olisikaan heti aamulla numero ykkönen, samat silmät, että sanottaa, halleluja, Herra, tänäänkin mä haluan elää tämän päivän sinua varten, mä ylistän ja palvon sinua. Ja ensimmäisenä, että missä se on nyt ne oriveden sanomat, että mä luen nyt ensimmäisenä tämä. Ja Herra, mä kyllä ylistän ja kiitän sua sitten, mutta nämä oriveden sanomat täytyy ensimmäisenä kyllä nyt lukee tässä näin. Ja sitten näkee taas, että joo, siellä jonkun taloon murtauduttiin ja joku potkii jotakin ja joku varasti jotakin ja ihminen on täynnä negatiivisuutta sen jälkeen. Halleluja, mä ylistän sua, Herra, joo. Mutta hengen mieli on mennyttä, lihan mieli on tullut sijaan. Jumala haluaa, ystävät, että me löydämme mielen rauhan, mielen levon. Ja sen tähden me emme löydä sitä täältä lähteeltä nimeltä vihollisuus. Se on liian lähellä maailmaa. Se on liian lähellä maailmaa. Ja sen takia Iisak vihdoinkin ymmärsi,
mitä Jumala hänelle puhui. Sitten hän muutti sieltä pois ja kaivoi vielä yhden kaivon, siitä ei syntynyt riitaa. Koska hän meni kauemmaksi maailmasta, hän meni kauemmaksi Filisteasta, hän meni kauemmaksi vihollisen voimista, valloista ja voimista. Sen tähden hän nimitti sen Rehobotiksi ja sanoi, nyt Herra on antanut meille tilaa niin, että voimme lisääntyä maassa. Lähde nimeltä tilavat paikat. Millä lähteellä sinä olet tänä päivänä? Ole rehellinen itsellesi. Millä lähteellä sinä olet? Oletko sinä lähteellä nimeltä riita? Oletko sinä lähteellä nimeltä vihollisuus? Vai oletko sinä lähteellä nimeltä tilavat paikat? Nyt tuli rauha Iisakin elämään. Toinen korintolaiskirje sanoo meille näin. 6:14. Älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, sillä mitä yhteistä on vanhurskaudella ja vääryydellä? Tai mitä yhteyttä on valolla ja pimeydellä? Ja miten sopivat yhteen Kristus ja Beliar? Miten sopivat yhteen uskova ja karaokebaari? Miten sopivat yhteen uskova ja tanssisali? Mä muistan aina, kun oli yksi kotikokous ja yksi sisar tuli rukoiltavaksi. Ja hän oli vähän kiire. Mä ehdittin, miksi on noin kiire. Ja mä rukoilin sille ja sain jotain profeetallista sanaa. Mut sit mä kuulin jälkeenpäin, että sinulla oli hirveä kiire tansseihin. Se piti päästä lavatansseihin. Joo, mä ajattelin, että okei, selvä. Sehän meni kyllä hukkaan kaikki rukoukset ja profetiat tämän sisaren kohdalla. Miten sopivat yhteen Kristus ja Beliar? Mitä yhteistä osaa uskovaisella on uskottoman kanssa? Ja miten soveltuvat yhteen Jumalan temppeli ja epäjumalat? Tämä kaikki puhuu siitä, että Jumala oikeasti odottaa meiltä erottautumista. Kaikki riippuu siitä, kuinka paljon sä haluat panostaa tähän hengelliseen elämään. Mitä sä odotat Jumalalta? Ja mitä sä haluat tässä? Jotkut ajattelee, että ei. Mulle riittää se, että mä olen pelastunut. Mulle riittää se, että mä käyn joskus kokouksissa, joka pääsee ikuiseen elämään, niin muuten mä nautin elämää tässä ja nyt. Mutta se ei kyllä toimi. Ei se toimi. Mä olen nähnyt niin monta, jotka on lähtenyt pois. Mä olen nähnyt niin monta uskovaa, kun mä tulin uskoon siitä ajasta lähtien, jotka on täysin kylmentynyt tällä hengellisellä elämällä. Täysin kylmentynyt tänä aikana. Eli nyt Iisak sanoo, nyt Herra on antanut meille tilaa, nyt me voimme lisääntyä. Huomaatko, silloin kun päästään kaivolle nimellä tilavat paikat, silloin voidaan lisää, sit tulee kasvu. Heti tulee oma hengellinen kasvu, heti alkaa seurakunta kasvaa, tilavat paikat, tulee tilaa hengittää, tulee hengen vapautta, tulee vapaus hyvälle hengelle toimia, koska ollaan lähteellä nimellä tilavat paikat. Mutta sekään ei vielä riittänyt Iisakille. Iisak halusi vieläkin enemmän. Miksi? Koska hän halusi seurata isänsä Abrahamia. Koska hän oli nähnyt, kuinka suuren siunauksen Jumala oli Abrahamille antanut hänen isälleen. Hän meni vieläkin eteenpäin. Sieltä hän meni Beersebaan. Tarkoittaa 7 kaivoa. Ja nyt siellä he kaivavat kaivon hänen palvelijansa. Ja sanoi, että me löysimme vettä, hän antoi sille nimen Siivaali 7. Ja sen tähden se kaupungin nimi vieläkin tänä päivänä Beersebaan. Mä lopetan tähän ajatukseen. Ja me katsotaan, kun Iisak oli päässyt tänne 7 kaivolle, hän oli kaivannut tämän kaivon ja kulkenut saman tien kuin hänen isänsä Abraham, niin te näette, minkälaisia siunauksia tuli, kun hän oli tarpeeksi kauas mennyt sieltä Filisteasta, ja se lähde hänen elämässään oli avautunut. Tiedätkö, mistä tämä 7 kaivo puhuu? Se puhuu Jumalan 7 hengistä. Jesaja 11:1, Jumalan 7 henkeä. Jumalan 7 henkeä vapaasti virtaa uskovan kautta. Jumalan 7 henkeä tuo uskovan elämään viisautta, tietoa, neuvoa, voimaa, rakkautta, kaikkea sitä, mitä Jumala haluaa antaa. Nimittäin Beersebassa Herra ilmestyi hänelle sinä yönä ja sanoi, minä olen sinun isäsi Abrahamin Jumala, älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi ja siunaan sinua ja teen sinun jälkeläisesi luvun suureksi ja palvelijani Abrahamin tähden. Huomaatko? Nyt tulee siunaukset elämään. Miksi? 7 kaivoa auki.
Seitsemän kaivo on auki. Enää ei sydän estä Jumalan hengen vapaata virtausta. Nyt ollaan erottauduttu riittävän kauas maailman vaikutuksesta. Nyt ei enää koko aika, aina kun me avataan sopimaton katselualue ja YouTubeissa, telkkarissa kuunnellaan jotain sellaista, mikä saa oman tunnon järkkymään, kolkuttamaan, me tunnetaan niitä lähteitä. Mutta Iisak oli oppinut ja halusi erottautua. Silloin hän rakensi sinne alttarin, huusi avuksi Herran nimeä ja pystytti sinne telttansa ja Iisakin palvelijat kaivoivat siihen kaivon. Eli Iisakille ilmestyy Herra, hän saa lupaukset Herralta ja Iisak rakentaa paikalle alttarin. Hän rakentaa paikalle alttarin, koska nyt hänen elämänsä on kokonaisuhri. Roomalaiskirje 12. Antakaa itsenne Herralle elämäksi, pyhäksi ja kokonaiseksi uhriksi. Hän kokonaan oli antautunut Jumalalle. Ja nyt mitä siitä seuraa? Niin Abimelek lähti hänen luokseen Gerarista ystävänsä Abussatin ja sotapäällikkönsä Piikonin seuraavana. Nyt tulee filistealaisten kuningas ja sotapäällikkö paikalle. Mutta Iisak sanoi heille, minkä tähden tulette minun luokseni, vaikka olette minulle vihamieliset ja karkoitette minut luotanne. He vastasivat, huomatkaa nyt, me olemme selvästi nähneet, että Herra on sinun kanssasi. Me olemme selvästi nähneet, halleluja. Eikö se ole mahtava, jos joku tulee sullekin sanoa, me olemme selvästi nähneet, että Herra on sinun kanssasi. Kuka kaipaa tätä? Amen. Kuka ei kaipaa tätä? Joku vaan, että miksi saa noin siksi, koska välillä nousee käsiä tässä, tämmöisenkin kysymyksessä. Ja mä ihmettelen. Sen tähden ajattelemme, olkoon sinun ja meidän välillämme valallinen sopimus, me tahdomme tehdä sinun kanssasi liiton, ette tee meille mitään pahaa. Huomaat, että Iisakista oli tullut voimakas, ja nyt Filistään jopa pelkäsi, että ette sä vaan tee meille mitään pahaa, mitä halutaan tehdä liittoa. Saatiin voimakas, koska sun lähteessä on auki. Sun lähteessä on auki. Halleluja. Saarnan loppu siihen. Ja nyt tää pyydän niitä nousemaan ylös. Ja kuka kokee, että on ollut pikkusen liian tukkosta viime aikoina? Halleluja. Nyt mennään Herran eteen, ystävät. Ja kaivetaan ne kaivot auki nyt. Halleluja. Ja sä voi käyttää vähän ääntäkin siinä. Ja mennään Herran eteen tässä. Ja tunnustetaan Herralle syntimme. Ja kenelle tuli mieleen jotakin syntiä tai laiminlyöntejä puheen aikana. Viedään Herran eteen. Nosta käsi ylös. Mennään Herran eteen. Ristin juurelle. Isä, pyydän Jeesuksen nimessä, että saamme tulla nyt tässä hetkessä ristin juurelle. Ja me haluamme tunnustaa syntimme, laiminlyöntimme, heikkoutemme. Kaiken sen vääryyden meidän elämässämme, mikä on estänyt meitä elämässä täynnä sinun pyhän henkeäsi. Herra Jeesus, anna armosi, anna voimasi, että me saamme tällä hetkellä oikein sanotua irti kaikesta siitä, mikä sitoo meitä. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että Jeesus, sinun veresi puhdistaa ja antaa meille armon ja voimat vapautua synneistä, kun me olemme koko sydämisiä sinun edessäsi juuri nyt, Herra. Anna se armo, että verilähde avautuu, halleluja. Jeesuksen veressä on vapauttava voima. Ja sinä, joka nostit kätesi ja haluat kaikessa sydämestäsi elää parannuksessa ja muutosta etsit elämässä, mä haluan julistaa kaikki ne synnit sulle anteeksi, jotka sinä olet tunnustanut Herran edessä tänä päivänä, tänä iltana. Halleluja. Jeesuksen veri puhdistakoon sun kaikista niitä synneistä juuri nyt. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että me saamme ristin kautta kulkea avoimen lähteen luo, isän valtaistumen luo, isän armoistumen luo. Herra, auta meitä kokemaan tällä hetkellä, että elämän lähde avautuu. Anna meidän kokea sitä, että me saamme ylistää ja kiittää. Mistä tiedät, että elämän lähde on auki? No ainakin siitä, että sinulla on halu sanoa kiitos Jeesus. Amen. Kiitos Jeesus siitä, halleluja, että nyt mun lähteeni on auki ja mä saan elää. Mä ylistän sua, valvon sua. Se on ylistyksen ja kiitoksen lähde. Se on elämän lähde. Halleluja. Halleluja. Sä ylistät häntä ja kiität häntä, niin elämän lähde aukeaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Se on terveyden
niin askel on kevyt. Jos Jeesuksen veri on puhdistanut sun tänä iltana, ja Jumalan henki virtaa sun lävitse, niin kyllä on elinvoima on heti siinä. Se on siinä, koska lähde, sun sydämessä lähde on auki. Se on elämän lähde. Se on voiman lähde, halleluja. Herra, kiitos siitä, että anna tulesi laskeutua jokaisen elämän lähteen yli. Anna, Herra, tuli virran tuolla, halleluja. Anna voimavaikutukset omiesi keskelle, Herra. Anna omiesi kokea, että siteitä menee poikki. Tuli polttaa siteitä poikki tänä iltana, halleluja. Anna omiesi kokea, että sairaita paranee tänä iltana, halleluja. Kiitos Jeesus siitä. Sinä elät ja me saamme elää sinun kanssasi, halleluja. Me ylistämme ja palomme sinua, halleluja. Kiitos Jeesus. Arvelente kuoria arvelemassi, arvelente kuoria arvelemassi, halleluja. Arvelemassi. Nousee profetaalinen ajatus, että rakkaan, älä pidätä juoksevaa virtaa. Älä pidätä juoksevaa virtaa, vaan virran tulla vapaana sinun kauttasi, halleluja. Ja kun virta vapautuu, niin sinä saat kokea, ja saat kokea sen, että siteitä menee poikki. Sulla on kotona, mä näen se siljät siiliä. Siiliä onko aikaa, sä oot monta kertaa satuttanut itsesi, kun sä oot pistänyt sua eteen, sulla on paljon semmosia niin haavoja kädessä. Sä hellittelet jotakin syntiä. Sä hellittelet jotakin syntiä kotona, ihan selvästi. Mä näen, se siili on siinä ja jotenkin Herra sanoo, että mä haluaisin niin ottaa sen tänä iltana pois. Mä haluaisin niin ottaa sen tänä iltana pois. Ja tää on jotenkin, joku hallitsee sua kotona. Tää voi olla joku media. Tää voi olla joku sellainen, joka hallitsee. Sä vaan tää uudelleen, sä menet, vaikka sä voisit rukoilla, vaikka sä tiedät, sydämessäsi tiedät, että Jumala niin kutsuu sua. Tule veljeni rukoilemaan. Tule nyt, mulla on sulle asiaa, mutta sä vaan jämähdät siihen television eteen, sä vaan jämähdät siihen tietokoneen eteen, yhä uudelleen ja uudelleen. Jotenkin Herra sanoo, että tänä iltana minä annan sinulle voimaa nousta tämän ylitse. Minä annan sulle voimaa, katso sinun elämäsi on liian lähellä Filisteä, se on liian lähellä maailmaa. Sinun sydämessäsi pulppuaa sen maailmallisuuden lähde myöskin. Ja sen tähden, et voi antaa tämän tilanteen jatkua, et voi antaa näiden kahden lähteen pulkuta, vaan uudista se lähde, ja sieltä tulee vain makeaa vettä, halleluja. Ylistys Jeesus, halleluja. Ylistys Jeesus. Täällä on joku henkilö, sulla on ollut pitkään hänessä sydän surua. Sä oot surru jonkun kuolleen omaisen puolesta. Sä et päässyt sitä surusta eroon. Jotenkin Herra haluaa sanoa, että minä haluan vapauttaa sinut tänä iltana. Käännä katsesi minun, uskalla luovuttaa. Sanoudu irti sielun sidoksen tähän henkilöön. Kanssa hän on tallessa. Halleluja. Ylistys Jeesus, me ylistämme ja palvomme sinua. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Herra, mä haluan rukoilla ja oikein kiittää sinua, Herra, terveys tekevästä voimasta jonkun nivelkipuihin tällä hetkellä. Sulla on selän alueella ollut aika lailla jolotusta ja kipua ja jotenkin Herra haluaa parantaa sua tänä iltana. Jos tiedossa laittu sun kohdalleen, niin sano, että kiitos Jeesus, otan vastaan nyt. Ja sanon epäuskolle, että väistin Jeesuksen nimessä nyt. Mä haluan uskoa, mä haluan luottaa, mä haluan parantua. Haluan luottaa siihen, että vielä sinä parannat. Vielä sinä parannat, Jeesus, koska sinä kannoit kaikki mun sairauteni kolkatalla, halleluja. Ja sinä poistit kirouksen, ja sen tähden minä voin parantua tänä iltana, halleluja. Kiitos Jeesus. Harlemme karalamassi, karalamassi. Halleluja. Kiitetään vielä hetki häntä. Vapautetaan virtoja. Vapautetaan virtoja. Me oikein käännämme katseemme Jeesusta kohti. Hän on meidän elämän lähteemme. Hän on meidän Herramme ja kuninkaamme.
kohtaamme, kun me häntä ylistämme, niin tämä pelastuksen lähde, Yeshua, pelastuksen lähde, Jesaja 12 ja 1. Yeshua, pelastuksen lähde alkaa puhkuamaan sinun sydämessäsi, halleluja. Me ylistämme, Herra, tästä pelastuksen lähteestä sinua. Sä olet pelastanut meidät synnin vallasta, tämän maailman vallasta, halleluja. Herra, kiitos voitosta, kiitos elämästä, halleluja. Jos täällä on joku, jota vielä omatunto syyttää, sä et vaan pääse siitä syytöksestä eroon, niin tule tänään, tänä iltana tänne eteen, joka rikkomuksia tunnustaa ja hylkää, hän saa armoa. Ja Jeesus-veri puhdistaa sinut. Ja me rukoillaan ja halutaan palvella sinua. Ja jos joku ei vielä ole varma pelastuksestaan, sä voit myös tulla tänne ja kerrot, sä et tunne vielä Jeesus taikka. Sä haluat antautua hänelle koko sydämisemmin, niin me halutaan rukoilla sun puolesta. Jos jotain joku sairastaa ja sä et ole saanut tiedonsanoja vielä kohdalleen, Jumala mieluiten aina haluaa parantaa sinne penkkiin suoraan, koska hän haluaa saada kaiken kunnia ja kiitoksen ja ylistyksen. Mutta jos vielä ajattelet, että haluat sun puolesta rukoilla, niin me palutaan palvella kyllä. Halleluja. Mutta vielä hetki, ollaan tässä näin ja jotenkin Jumalan henki on mulle puhunut jo muutaman vuoden ajan, että rukoille, että minun omieni kohdalla profetaalisuus avautuisi. Että profetian henki sanojen kautta ja myöskin ilmestyksen henki, koska profetaalisuus tulee usein näkyinä ja sanoina. Ja sen tähden mä haluan pyytää sua, että voisit oikein keskittyä Jeesukseen juuri nyt. Ja antaa Jumalan hengen puhua sinun sydämellesi, että voisit kuunnella hetken aikaa häntä ja katsella hengen maailmaa. Kun sä suljet silmäsi, niin silloin hengellinen, sisällinen ihminen katselee. Silloin sisäinen ihminen, hän on luonut sinun sisäisen uuden ihmisen. Ja kun sinä pidät silmät kiinni, sisäinen ihminen katselee. Ja kun sä alat kuuntelemaan, niin sisäinen ihminen kuuntelee. Älä kuuntele ulkopuolisia nyt, vaan kuuntele, mitä ajatuksia pyhänkin nostaa sinun mielessä. Koska profetian henki liikkuu täällä ja hän haluaa puhua sinulle ja sinun kauttasi. Ja nyt jos jollekin nousee profetaalisia kuvia tai profetaalisia ajatuksia, niin myöskin sana sanoo näin, että saatatte kaikki profetoida toisillenne, että kaikki saisivat opetusta, kaikki saisivat kehotusta. Halleluja. Kiitos. Siunattu Kristus, siunattu nimesi, siunattu ylösnousun voima, hän tekee tänään vapaaksi, jos sinä haluat todella vapautua, jos sinä todella haluat perille taivaaseen, jos sinä haluat päästä synnistä, hän on vapahtaja. Sanotaan, kirjoitetaan, hän on ennen kaikkea uskovien vapahtaja. La ode grade, hän läsnä oleva Jumala, Jumalan henki. Amen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Shereme kvaradamasi. Haralemasi, alesi, shumaralamasi. Kiitos Jeesus. Juuda sanoo näin, luku 5. Suku teistä sairastaa, kutsukoon te kyseessä seurakunnan vanhimmat ja rukoilkoon tänne edessään. Edestää voidaan häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous pelastaa sairaan. Herra antaa hänen nouste jälleen ja jos hän on syntiä tehnyt, niin antaa hänet anteeksi. Tunnustakaa siis toisille ne syntinne ja rukokaa toistenne puolesta, että te parantuisitte. Vanhuskaan rukous voi paljon, kun se on harras, kun se on energinen, kun se on palava. Halleluja. Ja sen takia, jos on jotakin sellaista syntitottomuutta, niin älä kätke, älä peitä sitä, älä häpeä sitä. Vaan kerran kaikkiaan tule ja tunnusta se Herra edessä, niin
Jeesuksen veri puhdistaa, sä pääset vapauteen. Jos sulla on sellainen halu, että nyt mä haluan muutosta elämään, nyt mä haluan päästä todella eteenpäin elämässä. Mä en halua enää komponoida Jeesuksen nimessä. Halleluja. Sitten joku voisi ajatella näin, en minä kehtaa, se lisää häpeää. Ei, synnin tunnustaminen vähentää häpeää, se ei lisää sitä. Se on ihmeellistä, mutta se vähentää häpeää, se ei lisää sitä. Monet luulee, että mä saan lisää häpeää, kun mä tunnustan synnin. Ei, jaettu kuorma on puolitettu kuorma. Ja Jeesuksen veri kun puhdistaa, niin häpeä lähtee, halleluja. Jeesus antaa luntakin valkeamaan sydämen, halleluja. Jeesuksen veressä on ihmeellinen voima. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Annetaan vielä hetken aikaa pyhälle hengelle mahdollisuus puhua sinun kauttasi. Koska on nyt tosi tärkeää se, että virittäkää palavaksi ne armolahjat, jotka Jumala on teille antanut. Halleluja. Keskity ystävä hetken aikaa ihan vaan häneen Jeesukseen. Katso ylös noussulta Kristusta siinä ja keskity häneen, keskitytään häneen. Ei ole liian kiireisiä, jos on pakko lähteä, niin ystävän lähde. Niin, mutta me ollaan valmiita palvelemaan teitä, mutta ollaan tässä hänen edessä. Ollaan tässä pyhän hengen puhuttelussa ja isä soittaa tässä juuri nyt. Ja ollaan hänen edessä. Annetaan vielä profetian hengelle niin kuin mahdollisuutta toimia. Sano siellä 1.11 näin, että odottakaa toisia. Odotetaan, että kaikki pääsee siihen, että se lähde avautuu. Sillä tavalla otettiin esiin semmoista kultausta, sellaisella pensselillä. Niin kuin varovasti otettiin esiin sitä niin kuin kultausta, mikä sieltä tulee esiin. Ja Herra sanoi, että ihan vähän aikaa vielä, niin se tulee näkymiin. Pyhäkin liikkuu täällä. Annetaan hänelle mahdollisuus toimia ihan sinne penkkeen. Katso vaan häneen, katso vaan Jeesukseen.
Katsotaan häneen. Hän on vastaus sun kysymyksiisi. Hän on vastaus sinun ongelmisiin, sairauksiisi, syntitottumuksiisi tai kasveisiisi. Hän täyttää sun pyhän hengen. Sä vaan nostat katseesi niin kuin Jumalan valtaistuimelle ja sanot, tässä mä olen Herra. Mä haluan tunnustaa kaikki esteet, kaikki sateen sujat mun pääni päällä. Mä haluan tänä iltana riisua ne pois Jeesuksen nimessä, jotta mä voisin täyttyä enemmän ja enemmän. Jotta se lähde minun sydämessäni avautuisi ja pulkkuisi ja saisi voimaa, energiaa, iloa, elinvoimaa. Mä haluan iloita, Herra. Mä haluan taas iloita. Täällä on joku, joka on pettynyt. Täällä on semmoista syvää pettymystä. Ja jotenkin siihen pettymykseen kuuluu alakuloisuus ja masennus. Jotenkin Herra sanoo sinulle tänä iltana, että minä haluan antaa sinulle tätä elämän lähteen vettä. Katso minuun, sinä et koskaan petty. Käännä siis katsesi minuun. Anna anteeksi sille, joka on sinua vastaan rikkonut. Uskalla luovuttaa hänet minun käsiini. Katso, minä tiedän, miten minä hoidan hänet, mutta sinä et tiedä, mikä on oikea tapa käsitellä häntä. Minä tiedän myös, mikä on oikea tapa käsitellä sinua. Käännä katsesi minun puoleeni ja ala täyttymään, sisareni, ala täyttymään. Juo siitä lähteestä, juo. Sun elämän lähde. Eikö minä haluaisi täyttää sinua voimaa?